Yksinkertaisuudessaan mä luulen, että mä annan aika pitkälle teidän puhua, no, ammattilaiset niin sanotusti penkissä. Ja aloitaanko täältä reunasta? Esittelekö itsesi vai esittelenkö sinut? Ei sen väliä. Loppuviimein. Terve, eli Anssi Uimonen Beatsistä. Meillä on sellainen kansainvälinen verkkopalvelu, jota kautta pystyt puukkaamaan artistit keikalle. Et, no, tällä hetkellä meiltä löytyy noin vähän reilu 50 maasta artisteja, pääosin elektronista musiikkia, mutta myöskin sitten tota urbaanimpaa kamaa, eli hip-hoppi, räppi, artisteja. Mä oon itse siis hirveä nörtti, eli en oo DJ. No niin, moro, Timo Juuti. Tuottanut ja julkaissut elektronista musaa eri muodossa vähän reilun 10 vuotta ja nykyään etupäässä TJH87 Duon puolikkaana. Toinen puolikas tuo postaa Instagramiin kuvia. Mut sit sen lisäksi niin mä oon osaomistaja semmoista Youth Control-nimisessä levyyhtiössä, joka tekee lisäksi myös tapahtumaa ja toimii kustantajana. Semmosta. Morjesta, Juska Orion radiossa Yle X:llä ja sitten studion puolelta tällaista vähän rauhallisempaa chillout-musiikkia ja sitten vähän aggressiivisempaa teknomusiikkia. Sitten meillä on, sen kun Tomi nopeasti keskeyttää, Jori Hulkkonen ei tosiaan päässyt tänään paikallaan kuumessa, jos ei joku ole huomannut. Tomi ei näytä Jorilta, eikä ole Jori, joten meillä on täällä tänään Tom Fall. Kerro vaan Tomi itsestäsi. Joo, mä oon Tomi Fallenius eli Tom Fall. Aloittanut joskus 16-vuotiaana tekemään musaa nykyään Armada-levy-yhtiössä eksklusiivisella albumidiilillä, mikä on sinänsä hieno homma. Ei oikeastaan. Se oli hyvin sanottu. Niin. Mennään asiaan. Yksinkertaisia kysymyksiä. Miltä tulevaisuus näyttää elektronisessa musiikissa ja nimenomaan Suomessa? Helpolla aloitit. Mä tiedän. Toi on aika laaja kysymys. No, itse asiassa mä tarkennan. Sanotaan näin, että onko musiikin tulevaisuus nyt kertakäyttöistä vai onko nyt tilaa vielä kestävälle elektroniselle musiikille? Mä luulen, että se tietenkin riippuu vähän siitä, että mikä ajatellaan kertakäyttöiseksi. Onko se viikko, 2 viikkoa vai 10 vuotta? Mutta Sandstorm. No joo, no sit asia erikseen, mutta mä luulen, että se, mä en oikeastaan usko, että se olisi juurikaan muuttunut. Paljon puhutaan sitä, että musiikki olisi kertakäyttöisempää jotenkin, mutta lopulta kuitenkin DJ:t soittaa mielellään tuoretta musaa niin kuin ennenkin. Tietenkin klassikoita mahtuu aina joukkoon, toivottavasti. Jotenka se tavallaan jää se kertakäyttöisen ja ajan kestävän viitta tavallaan radion harteille. Ja jos ajattelee sit radiosoiton kannalta, niin radiot soittaa enemmän elektronista musaa. Ei pelkästään EDM, vaan tuossa nyt viimeisen parin vuoden aikana UK House on tullut tosi paljon sen popmusaa myös. Eli siinä mielessä mä näkisin ehkä jopa sillä kannalta, että musiikki elää, elektroninen musiikki elää pitempään tällä hetkellä. Mun näkökulma tähän on se, että niinku hirveän usein DJ:t silleen yliarvioi yleisönsä, että yleisölle jotenkin uudet biisit olisi sama juttu kuin DJ-puolelle uudet biisit. Eli DJ:lle uusi musa on nimenomaan sellaista alle 2 viikkoa vanhaa, mielellään myös ei julkaistua musiikkia, kun taas sitten niinku yleisölle sellaiset, sanotaan parikin kuukautta vanhat raidat saattaa olla edelleenkin niin kuin vanhoja tai siis tuntemattomia tapauksia. Mä luin tällaisen tosi mainion esimerkin tähän liittyen, mikä ehkä pätee enemmän tällaiseen jenkkiyleisöön, että joka päivä Amerikan Yhdysvaltojen kokoisessa maassa 10 000 ihmistä joka päivä saa kuulla jostakin asiasta, mikä meille on täysin itsestäänselvyys. Eli miettikää, Jenkeissä joka päivä tänäänkin 10 000 ihmistä kuulee ekaa kertaa kaksoistornien sortumisesta, mikä on meille täysin itsestäänselvä asia. Eli sitten kun aletaan katsoa niin kuin asioita isommassa mittakaavassa, niin ei ole sellaista oikeasti olemassa kuin vanha
tai kulunut musiikki, vaan aina löytyy musiikkia, mikä meille on mukamas olevinaan vanhaa, niin löytyy yleisö, jolle se on täysin niin kuin ennen kuulematonta musaa. Mun näkemys oikeastaan tähän niin kuin kertakäyttöisyyteen ja tähän, mitä sä kysyit, että tuleeko niin kuin pitkäaikaisia niin kuin Sandstormon näin niin kuin 15-16 vuoden jälkeen vielä soitetaan hirveänkin mielellään lätkämatsien lomassa ynnä muuta, niin mä uskon, että sellaisia biisejä ei vain yksinkertaisesti tuu enää. Mun näkemys on se, ei sen takia, että ei tehtäisi hyvää musiikkia, vaan koska meillä on tällä hetkellä kanavia niin monta. Meillä on Spotify, YouTube, meillä on Facebook, kaikki mahdolliset portaalit, mistä me kuunnellaan musiikkia tällä hetkellä. Ja me käytännössä katsoen kolutaan se biisi niin totaalisesti läpi, ennen kuin me edes päästään sen artistin keikalle, että se tavallaan tietyssä määrin se biisi on jo niin loppuun kulunut ja vanha muutaman kuukauden jälkeen, että sä et vaan yksinkertaisesti jaksa kuunnella sitä biisiä enää. Niin kuin silloin, kun Sandstorm julkaistiin, niin se oli pakko mennä ravintolaan keikalle, Daruden keikalle, tai kuunnella toivoa, että se tulee radiossa, kun sä ajat töihin aamulla. Ja kun sitä kuulee harvemmin, niin totta kai se kestää myös pidempään. Niin, joo. Ja ehkä sitten just vielä sekin siinä, että just sit, kun sit kamaa tulee, niin hemmetin paljon. Että se, että niinku vuonna 99 ei siellä ollut kuin niinku tyyliin 2 tai 3 tai 4. Nyt niitä on 500, mitä tulee siinä samassa niinku aikaikkunassa. Sen verran voisin lisätä vielä tuosta, että aina tulee, joka vuosi tulee yksi Martin Garrixin Animals, mitä soitetaan vielä vuodenkin jälkeen. Mä en väitä sitä, että se menee heti 2-3 kuukauden jälkeen vanhaksi. Aina tulee Animals-tyyppinen hitti, joku Gangnam Style. Seuraava Gangnam Style ei ole vielä tehtykään, mutta semmoinen on tulossa ihan varmasti. Josta tulee nettivillitys, jota soitetaan vielä parin vuoden päästä olohuoneessa läpällä kavereille, että muistatteko tätä. Mutta siis tosiaan niin kuin mä sanoin, niin semmoisia Daruden Sandstormeja ei varmasti tule enää. Niin mä kysyisin, että mikä on niin kuin DJ:n rooli käytännössä sitten taas hittien luojina? Koska jos miettii niin kuin vaikka nyt mennään sinne 90-luvulle Paul Oakenfoldin kulta-aikaan, kun Oki oli Creamin residenttinä vaikka tuolla Briteissä, niin sehän niin kuin aktiivisesti teki hittejä. Ja mitenkä se teki hittejä oli se, että silloin edelleenkin silloin, tai jo silloin, niin Perfecto levyyhtiö, mikä se sainasi jotain biisejä, mutta se ei julkaissut niitä, vaan se teki niistä vinylprässit, soitti niitä ainoastaan omilla keikoillaan loputtomia, ja saattoi kestää vuodenkin verran, mikä oli, miettikää, aikana ennen internettiä todella siis massiivisen pitkä aika, kun oli jotain biisejä, mitä sä saatoit kuulla ainoastaan sen keikolla, ja kaikki halusi niitä, ja siinä vaiheessa, kun se viimeisin vinyli tuli ulos, kaikki halusi ostaa sen, sitten tuli välittömästi klassikko. Ja jos lähdetään kattoon oikeasti, että kuinka monta niin kuin 90-luvun puolen välin, 90-luvun lopun transe-klassikkoa Oki on nimenomaan preikannut tolla tekniikalla, niin niitähän on ihan järjetön määrä. Ja mun mielestä ehkä DJ tänä päivänä liian nopeasti siirtyy siitä, että niitä pitäisi jotenkin soittaa sitä tosi aktuaalista, tosi viimeisintä musaa, kuin se, että ne pitäisi sen omassa setissään sen pari hyvää, mahdollisesti jopa eksklusiivista biisiä, mitä ne pyörittäisi kaikilla keikoilla vaikka vuoden ajan. Ja sitten niinku just siihen julkaisuun vaikka sen jälkeenkin jo niin, että siitä muodostuu niinku sen DJ:n tavaramerkki samalla, ja se DJ tekee siitä biisistä omalle yleisölleen sen hitin. Ja mun mielestä siinä on niinku DJ:lle iso rooli mun mielestä. Onko se sitten niinku lähtökohtainen syy esimerkiksi, miksi suomalaiset ei ole breikannut samalla lailla ulkomailla kuin esimerkiksi Swedish House Mafia, Avicii? Onko ne yksittäiset biisit vai näettekö tämän niin tällaisen pitkän matkan juoksuna, joka on vielä kesken? Mua harmittaa, että superkaasia tämä ei nyt täällä yleisössä, koska me voitaisiin kysyä tai ottaa niitä spontaanisti tähän. Ja mä luulen, että sieltä löytyisi kanssa niin tosi mielenkiintoisia kommentteja tähän näin, mutta mun mielestä jos sä haluat yksioikoisen vastauksen sun kyllä ei kysymykseen, niin mun mielestä ei. Se ei ole kiinni siitä, että tekeekö suomalaiset DJ:t hittejä vai ei, vaan se on niin kuin jostakin tuotantokoneistosta kiinni, että ne ruotsalaiset vaan tekee sen yksinkertaisesti paremmin. Miten paremmin tai miksi? Mä en osaa siihen vastata. Siis hemmetin hyvä esimerkki. Tuossa just kanssa mietin, kun valmistauduttiin tähän, että toi äskeisessäkin Fressissä
soinut Monsteri, niin on ihan ehdottomasti mun mielestä yksi parhaimmista biiseistä, mitä on vähän aikaa tullut. Se tyyli ikään kuin Knife-partitasoa, että silleen, että jos pistetään silmät kiinni, ettei tiedä kenen raita se on, niin voisi ihan hyvin mennä silleen, että okei, aha, tää on jätkien tekemä. Mut se vaan niinku se, että kun jos me täällä tehdään jotain, niin meillä ei ole samanlaista just nimenomaan koneistoa, niin kuin mistä sä puhut, mikä oikeasti puskee sen pinnalle. Joo, siis mitä tulee tuohon Pitongin ja muiden biisien panttaukseen, niin mä en oikein näe sitä yhteyttä ehkä noihin ruotsalaisiin tähtiin, vaikka nekin on saattanut sitä kyllä tehdä. Mutta on just, että se koneisto on siellä olemassa, on ollut siellä tosi pitkään. Ruotsissa on elektroninen musa ajateltu varteenotettavana teollisuuden alana, musateollisuuden alana, huomattavasti kauemmin kuin Suomessa, jos Suomessa ajatellaan sitä edelleenkään. Noita esimerkkiartisteja yhdistää myös vielä kaiken lisäksi, että siellä on osittain samoja tyyppejä niiden takana. Ja nimenomaan tavallaan nyt puhutaan, ei puhuta enää tuotteista ja DJ:istä, vaan kaikesta muusta, mitä siihen ympärille kuuluu. PR:t, agentit, managerit, keikkamyyjät, jopa pressi. Siinä meillä on niin kuin valtavasti kiinni otettavaa, jos haluttaisiin kotivoimin tehdä tuollaisia tähtiä, mitä Ruotsista on. Se oli niin kuin nimenomaan tämän, miten tämä homma etenee mun mielestä, että miten me voitaisiin niin kuin auttaa näitä tyyppejä. Mistä pitäisi lähteä tekemään tämmöistä? Onko Suomessa oikeasti tämmöistä, että luodaan niin kuin tähän elektronisen musan puolelle? No siis mun mielestä hieno esimerkki siitä, mitenkä niin kuin tapahtumapromoottorit tai festivaalit pystyy tekemään tavallaan tällaisia tähtiä, niin on esimerkiksi Weekend Festival, joka on selvästi niin kuin satsannut nytten ja on alusta asti buukannut tätä The Second Level nimistä artistia matkaan sinne festareille. Nyt mä en tiedä, onko Ninth Floor siinä samassa kelkassa, että Weekend Festival on siinä niin kuin vahvasti puskemassa sitä sieltä. Ja mun mielestä nyt tämä ruotsalais-norjalainen, nyt joku paremmin tätä vähän pop-EDM-osastoa tunteva voi muistuttaa mua, että mikä se on sen ruotsalais-norjalaisen kaksikon nimi, joka on Weekend Festival nyt soittamassa, jolla on Yle X:nkin soitossa. Kalantis. Mikä? Onko se Kalantis? Ei, vaan siis juuri näin, niin ne on mulla on vähän semmoinen kutina, että se on kans kaksikko, jota ne haluaa, Weekend Festival haluaa nostaa, että se ei ole ainoastaan niin kuin buukkaus, vaan se on myös tällainen niin kuin jonkinlainen yhteistyöjuttu tulevaisuutta varten. En tiedä, onko näin, mutta mulla on vähän semmoinen kutina. Ja mun mielestä niin kuin festareilla on iso merkitys myös tässä näin. No niin, täältä tulee sisäpiirin tietoa myös tässä näin. Ja mä vähän epäilen myös, että tässä on sellaista siis, niin kuin käsittääkseni, mä en tiedä, onko ne, toivottavasti mä en puhu ohi suuni, mutta Weekendilla on käsittääkseni myös niin kuin laajennusaikomuksia tässä tulevien vuosien aikana, niin mä luulen, että se liittyy myös siihen, että buukataan vähän tuolta länsinaapurin puolelta sitten artistia. Niin ja siis niin kun ihan tuolla isossa maailmassa, niin toi on ihan normaali käytäntö, että major labelit varsinkin niin ihan ostaa tällaisia kollaboreita isojen festivaalien ja tapahtumien kanssa, että se on ihan normi käytäntö. Et meillä kun yleensä nämä julkaisut tehdään ulkomaalaisten levyyhtiöiden tai omien pientuotantojen kautta, niin silloin meillä ei ole yleensä sitä markkinointikoneistoa käytössä ja suomalainen artistituottaja, sillä on paljon opittavaa Ruotsista, niin kuin äsken mainittiin, niin Ruotsissa tämä homma osataan erittäin hyvin. Niin, tai silleen, niin kuin sä sanoit, se on tehty tosi pitkään siellä, ja nyt on vasta niin kuin Warnerilla on Jeremy Folderol ja Universalilla on Lenno ja niin edelleen. Vasta nyt on niin kuin, tavallaan majorit on Suomessa tarttunut johonkin tällaisiin niin kuin nuorempiin DJ:ihin kautta artisteihin, missä ne on nähnyt potentiaalia ja alkanut niin kuin niitä nostaa sieltä. Niin mutta ei sen tarvitse olla majorien niin kuin harteilla, että ei se Ruotsissakaan ollut. Että tavallaan sanoo indie-levyyhtiön pitäjä.
No totta kai. Ei muuten indie-levyyhtiötä olisi perustettukaan, jos niin tämmöistä saumaa ei nähtäisi. Ja siis Ruotsissakin niin, jätket on pystynyt viemään sen niin kuin, omin voimin sille levelille, sen haipin, että sit kansainväliset majorit on napannut sen matskun sieltä. Eli se on saatu nostettua riittävän hyvälle tasolle. Ja sitten loppu lähtee rullaan niin kuin, yhteistyökumppanin kanssa. Se, mikä meissä on ero myös, että kun meillä näitä isoja tähtiä, niin kuin Superkasi ja Tabi esimerkiksi, on sen verran vähän, niin ja se koneisto tavallaan puuttuu, ei puutu, mutta se tietotaito, mikä Ruotsissa on sen pitkän kokemuksen takia, niin puuttuu. Kyllä. Niin Ruotsissa on hemmetin hyviä esimerkkejä, niin kuin esimerkiksi Viisis House Mafia. Mä oon monelle sanonut tätä samaa, ja se mitä Suomessa ei ole vielä tapahtunut, mitä mä toivon, että jossain vaiheessa, en tiedä mistä johtuu, johtuuko siitä, että eikö artistit, ketkä pääsee ulkomaille soittamaan, uskalla kysyä sitä, vai unohtuuko se siinä haipin aikana vai mikä. Mutta se mitä tapahtui Ruotsissa oli se, että Swedish House Mafia -jätkät nousi pinnalle. Ne otti rundille mukaan Alesson, joka oli jo siinä vaiheessa todella todella taitava tuottaja, mutta ei vielä breikannut maailmanlaajuisesti. Ne otti sen rundille mukaan. Kaikki, ketkä tuli Swedish House Mafian keikalle, näki Alesson, kuuli sen musiikkiin, rupesi kiinnostumaan, että hei, kuka tämä jätkä on. Sen jälkeen Alesson nousi pinnalle, otti mukaan Otto Noussin. Otto Noussi teki oman hittibiisinsä. Totta kai siihen tarvitaan myös se, että on sitä talenttia tehdä sitä musiikkia, mutta kumminkin tätä tämmöistä niin kuin, mukana tuomista ei ole tapahtunut Suomi-artisteilla vielä. Mä voin ihan rehellisesti sanoa, että jos mä saisin neuvoteltua liksat niin korkeaksi, että mä saisin ottaa jonkun maksettua jollekin Suomi-jukalle lennot, niin ihan varmasti lähtisi mukaan. Mutta sitä ei ole vaan ollut mahdollista tehdä vielä, koska mä en ole esimerkiksi siinä pisteessä lähelläkään, missä Superkasi ja Tabi on niin kuin menestyksessä. Ja. Joo, allekirjoitan tuon ihan täysin, ja näin pitäisi ajatella, ja Ruotsissa ovat tehneet, Ranskassa ovat tehneet Ed Bangerit ja Kitsunet ja Daft Punkista lähtien. Mutta sitten siinä on myös se, että mä näen edelleen sen hirveänä etuna Ruotsille, että se koneisto on ruotsalainen, koska jos sulla on manageri vaikka Hollannista ja keikkamyyjä on Saksasta ja sitten sulla on PR-agentti Briteissä ja Lafka on Jenkeissä, niin sulla on automaattisesti hankalampi neuvotella niitä kavereita sinne keikalle mukaan, kuin että ne olisi kaikki Oulussa. Voin allekirjoittaa, mulla on... niin, jos miettii, että vaikka tällainen siis promoottori kautta niin kuin manageri, niin kuin vaikka Ari, niin jos Ari pystyisi tekemään samat hillot pelkästään myymällä suomalaisia artisteja ulkomaille, kuin mitä sä pystyt tekemään tällä hetkellä ja pyrit tekemään tapahtumien tekemisellä, niin että sä voisit jättää tapahtumien tekemiseen menevän energiaa ja suunnata sen ainoastaan artistien myymiseen ulkomaille. Jos siinä olisi Suomessa niin kova potentiaali ja sä näkisit, että siinä olisi sellainen markkinarako, niin kun yksi tekee sillä, niin kun nähdään, että toi jatka tekee sillä nyt massit, niin yhtäkkiä olisikin 7 muuta tekemässä sitä samaa ja haluaisi tehdä sen yhtä ammattimaisesti ja niin edelleen, niin siinä alkaisi olemaan oikeasti, niin kuin meillä ei ole tällä hetkellä yhtäkään elektronisen musiikin puolella olevaa manageria Suomessa, joka tekee pelkästään sitä artistien myymistä, ja se on sääli. Just näin. Otatko mikrofonin sieltä? Tähän vielä sitten toi eilisen päivän naurettavin lause, jonka kuulin. Siis eilen oli tuolla Marssin päälavalla oli Juha Kyyrö ja Juhani Merimaa ja sitten siinä oli vielä Mäkösen Eeka siinä samassa paneelissa. Ja herrasmiehet ihmetteli, että on se kumma, kun nykyään festivaalitkin voi mennä samalla headlinerilla 3 vuotta. Ja weekend! Ja sitten puhuttiin äsken siinä pihalla siitä, että Kuten olikin, niin siis kuinka sä voit ottaa Kuetan 3 vuonna headlineriksi? No sehän on ihan hirveän helppoa, sen setti uusiutuu. Se tekee uutta matskua ja valitsee uudet biisit jokaisen settiin. Se sen voi ottaa, mutta Metallicaa ei voi ottaa kuin kerran 5 vuodessa rotaatiolla. Et meillä on hirveä etulyöntiasema, meidän koneistot on aika pieniä, meidän investoinnit on tosi pieniä. Ja DJ-bisneksellä sä pystyt aika äkkiä kuitenkin vetämään globaalin näkyvyyden ja jonkunnäköisen fanimassankin, vai mitä mieltä te olette? Kyllä.
Mun täytyy sen verran vielä tarttua siihen, mitä Timo sanoi tästä koneistosta. Mä voin ihan kokemuksesta sanoa, mulla on levyyhtiö Hollannissa, mun keikkamyyjä on Englannissa, mun PR-managmentti on USA:ssa. Että on hieman ehkä vaikea lähteä sitten, kun Ruotsissa ajatellaan, että se kaikki tyypit on Ruotsista. Te puhutte samaa kieltä, te mitä luultavammin, niin kun, mun muistaakseen oliko se Axwellin tapauksessa, niin sen PR ja keikkamanagmentti asuu samassa korttelissa, kun se on syntynyt. Ja siis niin kun ihan tämmöisiä, niin kun tämmöistä meillä ei ole Suomessa. Että oliko Villellä kysymys? Joo, yksi asia, minkä mä haluan ottaa esiin ja nostaa esiin, on se, että onko management sama asia kuin keikkamyyjä. Pitääkö sen olla? Onko sen pakko ei olla? Ei. Monta kertaa on tullut vastaan se, että sulla on agentti tai sulla on manageri, niin pitäisi olla sama tyyppi, ketä sitten myy ne keikat, tai oletetaan, että se on sama se henkilö, ketä tekee sen varsinaisen keikkamyynnin. Näin ei mun mielestä kuitenkaan niin kuin ole, eikä tarvitsisikaan olla. Ei, siis mulla tällä hetkellä niin kuin mulla on tarjottu ihan niin kuin general managementia, mikä käytännössä katsoen hoitaa kaikki remix-pyynnöt, kaikki siirtää keikkamyynnin niin kuin keikkamyyjälle. Mulla on erikseen keikkamyyjä Englannissa, joka hoitaa pelkästään ja vain ja ainoastaan mun keikkamyynnin. Mutta sitten on esimerkiksi Hartwellilla on general manager, joka hoitaa kaikki remix-pyynnöt, kaikki mitä niin kuin Hartwellin musiikkiin liittyy. Sitten hänellä on kiertueen manageri ja vielä sen lisäksi keikkamyyjä ynnä muuta. Et siinä on, se ei tai tosi harvoin se on sama henkilö, joka hoitaa monta asiaa. Joitain semmoisia agensyjä, eli isompia yrityksiä on, jotka tekee sekä puukkausta että managementtia, mutta harvoin sitten siellä on kuitenkaan sama tyyppi sitä tekemässä, että et ehkä sitten olet törmännyt tämmöisiin tapauksiin. Otetaan vielä sen verran takaisinpäin. Mennään managementtipuoleen hetken päästä. Otan sen verran takaisinpäin, kun puhuttiin tästä niin sanotusta portista, josta kun yksi pääsee läpi ja muut seuraa, niin onko se niin kuin niin, että sitä porttia ei kuitenkaan oikeasti ole. Oliko tämä joku Matrix-juttu? There is Tommy, no spoon. Tommy sanoi sen. Kun siis niin kuin, mä en tosiaan tiedä, että onko se niin, että onko kukaan uskaltanut esimerkiksi, no nyt olisi tosiaan hyvä, kun Superkasia olisi tässä, Tapio olisi tässä, että voisi kysyä, että onko se siitäkin, että ei uskalleta kysyä. Onko se niin, että yksinkertaisesti kyse on rahasta, että ne keikkaliksat on, koska mullakin USA-keikat neuvoteltiin niin, että se X määrä rahaa, mitä mulle maksettiin, on landed fee. Eli toisin sanoen siitä keikkaliksatta maksetaan mun lennot, mun hotellit, mun kaikki. Niin onko se ihan rahakysymys, eikä ole niin kuin, koska mä tiedän ihan tasan tarkkaan, että tosi moni nuori jamppa lähtisi esimerkiksi lämpäämään mua johonkin jenkkikiertueelle ihan vaan sillä palkalla, että niille maksetaan lennot ja majoitus. Niin kuin minä tein, kun mä pääsin Lontooseen sinne ASOT-tapahtumaan. Mutta mä en tosiaan tiedä, onko se siitä, että ei uskalleta vai ei pystytä. Mutta se portti on olemassa, mutta mä en tiedä, kukaan ei ole päässyt vielä siihen pisteeseen, että olisi päästy hyödyntämään. Kukaan ei nähnyt sitä porttia. Niin onko se tilanne sitten juuri näin, että sit kun se yksi sen löytää, niin siitä toivottavasti menee muutama muukin vanavedessä. Niin, sitä mä toivon, että siihen pisteeseen jossain vaiheessa päästäisiin. Mulla olisi varmaan ihan semmoisen pienen palaverin jälkeen teille tyrkyttää se portti, jos kelpaa. ei mennä mihinkään semmoisiin pikkuportteihin, kun tuolla on oikeasti muutama semmoinen ihan varteenotettava isohko managerointitoimisto, joita kiinnostaa suomalaiset artistit kyllä. Että siellä on sellaisia, niin kuin, no eilen viimeksi oli niin kuin hyvä keskustelu siitä, että kuinka tärkeä on managerin rooli musiikkibisneksessä. Ja kyllä sieltä löytyi niin kuin hyviä ideoita ja esimerkiksi Adam Beer, joka oli eilisen päivän keynote-esiintyjä, niin hänellä oli hyviä näkemyksiä siitä, että miten kulttuurivientiä voi rahoittaa tämmöisessä Suomen kaltaisessakin takapajulassa. Joo, kyllä portit kiinnostaa. Mä itse näkisin mieluummin niin, että meillä olisi, kuitenkin näkisin mieluummin tilanteen semmoisena, että meillä olisi Suomessa semmoinen pieni kiva armeija, jolla me mentäisiin ja kaettaisiin se koko porttinuria läpi koneiston kanssa. Kaikilla kivaa. Ja se vaatii fight the power! Se vaan vaatii sitä yhteistyötä. Just se, mitä itse asiassa
Tom Fallin kanssa sivuttiin tuossa savuketauolla, että et sen sijaan, että pidettäisiin vain huolta itsestämme, niin pidettäisiin huolta toisistamme. Se on yksi meidän suomalaisten kyllä isoin akilleen kantapää. Se, että mä en tiedä, onko se on minun maita. Nämä on minun maita, älä tuu tänne polkemaan. Se on, täällä Suomessa vaan on yksi, se vaan on suomalainen mentaliteetti. Kun mä pärjään jossain, niin tavallaan tosi moni ulkopuolinen rupeaa haukkumaan sua. Sitten kun sä pääset tiettyyn pisteeseen, menestyt tietyn verran, saat tietyn määrän faneja, teet tiettyjä ratkaisuja musiikillisesti ja ynnä muuta, aina se kääntyy niin päin, että sua ruvetaan haukkumaan. Ja ei pelkästään niinku, sun niin sanotut fanit, vaan niinku muut tuottajat. Mua inhottaa katsoa tuolla Facebookissa monessa ryhmässä muun muassa rakkaudesta lajiin. Välillä lähtee jutut vähän kädestä. Kun siihen sitten myöhemmin tänään. Niin, joo, siitä myöhemmin tänään. Mutta siis se että lähdetään niinku arvostelemaan muita julkisesti. Se on, mitä me keskustellaan vaikka Juskan kanssa, jossain röökitauolla, sä et nyt polta, mutta siis esimerkkinä, niin se on meidän kahden keskinen mielipide. Mutta se, että lähdetään julkisesti, mitä Juskakin, että julkisesti soimataan toisiaan. Mutta siis niin kun, mua inhottaa nähdä Facebookissa sitä, kun vaikka kaksi DJ-tuottajaa julkisesti juttelee siitä, kuinka toi kolmas tekee asiat ihan päin helvettiä. Mutta ei sanota sille sitä suoraan tai neuvoa tai miten voisi tehdä paremmin. Ja ehkä semmoinen ammattikunnioitus siinä mielessä saattaa niin, vähän puuttua. Nimenomaan. Niin ylipäätään kunnioitus myös toisia kohtaan. Niin. Luulen, että se liittyy jollakin tavalla niin kuin myös sellaiseen me asutaan tosi pienessä maassa, täällä on niin kuin rajallinen määrä mahdollisuuksia, rajalliselle määrälle DJ:tä ja artisteja, ja sitten se kilpailu, sanotaan viimeisen 5 vuoden aikana, on koventunut tosi paljon. Siis tämä on jotenkin niinku absurdia, mitä tuossa on tapahtunut viimeisen 10 vuoden aikana. Et ensin, jos tämä sama paneeli olisi pidetty 10 vuotta sitten, niin tämän aihe olisi se, että onko se nyt hyvä, että meillä on täällä näin nämä samat naamat jatkuvasti täällä pinnalla täällä Suomessa, eikä täällä tapahdu mitään uusiutumista. Ja nyt viimeisen niinku 5 vuoden tai 3 vuoden aikana tämä on räjähtänyt ihan päälailleen, että sitten niin kuin vanhat jäärät joutuu oikeasti todistamaan edelleenkin olevansa jollain tavoin relevanttia tässä skenessä, kun nuoret tulee jyrää, mikä on mun mielestä täysin oikeutettu ja täysin niin kuin erinomainen juttu, että näin tulee tapahtua ja hirveästi puhutaan näistä niin kuin freeseistä. Tyypeistä. Mutta nimenomaan se tapahtuu ehkä siinä, että kun vanhat jäärät sitten, kato sieltä tulee vanhaa jäärää sisään, nämä Superaiden tab, jota tässä ollaan kovasti peräänkuulutettu. Mutta ehkä tässä on justiin se, että sitten kun niinku vanhat jäärät joutuu todistamaan olevansa relevantteja, ja sitten sieltä nousee nimenomaan tällaisia, niinku, joita jotkin tahot näkee niinku todella lupaavina tyyppeinä, niin kuin että Weekend Festival satsaa The Second Leveliin, tai Warner Music satsaa Jeremy Folderoli, niin sitten nämä vanhemmat tyypit, jotka vois antaa sinne sen täyden supportin, näkeekin ne sellaisina niin kuin ehkä enemmän tai vähemmän tällainen suomalaisittain uhkana, eikä anna sinne sitä supporttia, vaan miettii, että miksi mä en ole tuolla noin, miksei Weekend Festival supporttaa mua, kun mä oon laittanut 20 vuotta ja niin kuin montako 10 000 euroa tähän näin ja niin edelleen. Ja siinä syntyy sellaista niin kuin suomalaista nihkeilyä, mihinkä mä en ole törmännyt missään muualla, mikä on niin kuin tosi sääli. Mun täytyy nyt kun Janne ja Miika tuli tänne sisään, niin saadaan me Jannelle mikki. Mun on pakko kysyä nyt tää, mitä kysyttiin tuossa aikaisemmin. Tulkaa istuun. Ei tää ole mikään paha grilla. Ihan sen verran valotan, että me ollaan keskusteltu siis siitä, että kun Ruotsissa tapahtuu tosi monta kertaa niin, että yksi artisti menestyy, niin se hinaa mukanaan muutaman munkin artistin sieltä Ruotsista. Siis mua on kiinnostavaa tietää, että onko se niin, koska meillä Suomessa on tosi pieni määrä niitä artisteja, ketkä keikkailee vakituisesti lähestulkoon ulkomailla, niin kuin te, niin kuin Darode ynnä muut, niin mä haluaisin vaan kysyä, että onko teille annettu tai ootteko te kysynyt mahdollisuutta siitä, että joku nuori suomijamppa voisi tulla teille lämppäriksi johonkin kiertueelle tai johonkin keikalle? On kysytty, mutta se on haastavaa joissain tapauksissa saada sinne ketään. Onko se haastavaa niin kuin taloudellisesti? Sen mä ymmärrän ihan totaalisesti, että promoottori ei vaan yksinkertaisesti maksaa tarpeeksi rahaa, että voidaan sille toiselle Jukalle maksaa lennot. No. Ei ehkä pelkästään se raha, mutta sekin, että ne promoottorit katsoivat, että onko siitä mitään, että kuka tämä on tämä tyyppi. Kyllä me syötetään sinne niinku nimiä, mutta se, että kiinnostuuko ne siitä, niin se on se eri asia. Mut Ministry of Soundissa me kutsuttiin silloin, kun me olimme levyjulkkarit, me hoidettiin sinne vähän Suomi-jamppoi-messi, mikä oli erittäin sakseen.
Se oli mieletön juttu tietysti, koska oli sille mukana, mutta ei mutta siis kaikki tarinat, mitä tekee, kaikki tarinat, mitä mä kuulin esimerkiksi teiltä liittyen siihen Ministry of Soundin juttuun, niin se ei ollut todellakaan siis käsittääkseni mikään läpihuutojuttu, että otetaan nämä tyypit ja tuodaan ne, vaan se niin vaati teiltä valtavasti duunia ja puskemista, että nämä tyypit saadaan. Joo, kyllä siihen tehtiin puoli vuotta töitä, että me saatiin se tapahtua se homma. Eli se portti on olemassa, mutta se on tosi ahas. Tai kaatamassa niitä aitoja. Niin. Voidaan tehdä myös tussiportteja. Siirrytään tästä nyt sit sinne management-puolelle. Kuten nyt ollaan vähän... Mulla olisi ollut yksi kysymys. Toni, saat yhden kysymyksen. Joo, kiitos. tässä on niinku puhuttu kaikenlaista ulkomusiikillisista asioista. Ja, ilmeisesti tämä on oletus, tai tää, nyt kun puhutaan kaikista muusta kuin itse sitä musiikista, niin oletus on ilmeisesti se, että se ei ole sitä musiikista kiinni. Et Suomessa on kuitenkin musiikki ja sen tuotanto on ilmeisesti, onko teidän mielestä sillä tasolla, että se pitäisi breikata? Ihan ehdottomasti taso on kyllä. Niin, tuossahan oli siis just äsken edellinen showcase, niin siinähän oli ihan helvetin paljon ihan oikeasti todella laadukasta kamaa. Kyllä mikä joo, vaan pitäisi oikealla tavalla, tiedätkö, saada sieltä Evijärven metsistä, niin kuin vittu keskeltä Aarniometsää vietyä sinne niin kuin oikeaan paikkaan. Joo, kyllä meidän pitää lähteä siitä olettamuksestakin liikkeelle, että kyllä Suomessa on riittävästi hyviä tuottajia, hyviä tiskijukkia, että meidän pitää vaan keksiä se keino saada ne eteenpäin. Niin se määrä musaa, mitä esimerkiksi lähetetään joka viikko yhtä radio-ohjelmaa varten niin kuin elektronisen musiikin koko se skaala ja muu, niin se on ihan valtava ja se niin kuin, taso on todella positiivinen ja niin kuin, siis sinne tulee ihan hirveästi musaa, mikä ei ehkä osu niin kuin radiosoittoon, mutta mikä sitten taas niin kuin, mistä kuulee välittömästi, että tämä on niin kuin todella tuhannen taalan klubisoundia sitten, vaikka se siihen radiosoittoon osuisikaan. Eli niin, multa ainakin täydet peukalot ylös Suomi-tuotannon tasolle tällä hetkellä. Siellä oli takana kysymys. Mitäköhän mä sanoisin, tulee niin kuin yhtenä viikkona mä väitän, että niin kuin 12-20 biisiä. Siis niin kuin eri artisteilta, ei niin, että yksi lähettää mulle 12 biisiä, vaan että niin kuin, et kyllä sitä on niin kuin toista kymmentä niin kuin, hemmoa lähettää yhden viikon aikana musaa. Et kyllä sitä on niin kuin tällä hetkellä tosi paljon. Paljon enemmän kuin näkee niin kuin aktiivisesti keikkailevia tyyppejä. Tosi paljon siellä sellaisia... Niin kuin, no vaikka nyt tämmöinen kaksi kuin Driftwood, joka tekee transea, josta varmaan väitän, että suurin osa tästä porukasta ei ole kuullut, mutta äänestettiin nyt juuri vuoden tulokkaaksi Hollannin tässä Transpodium-nimisessä äänestyksessä ja niin edelleen. Siis niin kuin todella lupaavia tyyppejä, jotka kertoo ihmisille jotain, ne nimet tuolla ulkomailla, mutta taas Suomessa ei mitään hajuakaan. Sieltä nopeasti, 15 sekuntia aika, sitten mennään eteenpäin. Ota mikrofoni. Tekniikkamyyjien tilastojen mukaan tällä hetkellä DJ-softat ja DJ-kontrollerit, kaikenlaiset samplekoneet ja muut alkaa pikkuhiljaa jo ylittämään monessa verkkokaupassa niin perinteisten soittimien myyntivolyymin. Ja se kertoo varmaan aika paljon siitä, että kuinka paljon on tulossa nuoria tiskijukkia ja tuottajia. Tästä voitaisiin siirtyä sulavasti siihen, että millaista uraa povaatte tuleville suomalaisille nimille. Onko semmoisia näkymiä nyt, että olisi jotain todella mullistavaa tulos? Onko Timolla, Youth Controlilla inside-tietoa näistä? On totta kai. Roisto. No joo, siis roistoa tehdään nyt ja upeasti se on lähtenyt liikkeelle. Ja se ei mikään nuori kaveri kyllä enää ole, mutta... Mieleltään ehkä, mutta joo, ja tuossa edellisessä paneelissa oli hirvittävän hyvän kuulosta matskua, että Toni kysyi sitä, että onko se niinku tuotannon laadusta kiinni, niin kyllä mä sanoisin senkin perusteella jo, että ei ole, että meillä on kovia tulevia staroja ja nykyisillä menee entistä kovempaa ja Tom Fall lähtee kiertämään jenkkiä, ottaa meidät kaikki mukaan ja hyvin menee. Pääseekö mä roudariksi? Joo, silloin kun mä siellä Jenkeissä kävin, niin tuli aika monta USB-tikun kantajaa.
Sanopa Tomi yksi nimi nyt, joka voisi olla tuleva nouseva tyyppi. Nyt heitit kyllä todella, todella, todella pahan. Lopet Kantala. Maksettu mainos. Nyt täytyy itse ei sanoa, ollut maksettu mainos. Ne on meidän listoilla, kato. Täytyy sen verran valottaa, että Lopeville lähetti mulle semmoisen 7-8 biisin paketin tuossa vähän aikaa sitten ja kysyi ihan suoraan, että voinko käyttää kontaktia hyväksi ja lähettää Armadalle. Niin ainakin taso oli aivan mielettömän kovalla ja pistin kyllä eteenpäin. Se ei sillä kertaa poikinut mitään, mutta... Niin siis just tää, mun mielestä niinku hienoa kuulla, että sä oot tehnyt tollaista ja niinku... Mä käytin sumeilematta, kun mä tein ensimmäisen Tekno-EP niin nyt tuossa kesän jälkeen, niin mä käytin tuota Klinikin ja siis ton Venuen tapahtumapromoottori Marko siinä, niin kun se tuntee ihan järjettömän määrän Tekno-DJ:tä ja Tekno-managementtä ja buukkaa sieltä jatkuvasti. Mä pyysin siitä, tehtiin sellainen diili, että mä soitin sille yhden keikan halvemmalla ja sitä vastaan se niin kun lähetti joka ikiselle kontaktilleen sellaisen promopaketin meikäläiseltä ja vaan sillä, että mä saisin niin kun omaa musaa kuunneltavaksi ja mahdollisesti ehkä sainattavaksi. Sekään ei poikinut mitään, se meni myöhemmin toiselle labelille se hässäkkä, mutta se, että niin kun nimenomaan tämän tyyppistä yhteistyötä hyödynnetään niitä kontakteja ja muuta ja niin kun tavallaan rapsutellaan toistemme selkää, tehdään vastapalveluksia ja niin edelleen, niin sillä se homma. Mun mielestä liikkuu kanssa eteenpäin. Yksi artisti, jonka mä luulen, että me kaikki voitaisiin allekirjoittaa varmaan tässä näin, joka tulee varmasti nousemaan nyt tässä ihan vuoden parin sisään, on tietenkin Lenno, joka tulee olemaan nyt iso maailmalla ihan iso allekirjoitu tälle. Meillä tässä vajaa 10 minuuttia aikaa, vaihdetaan vähän niin kuin... Otetaanko sitten managementia vielä? Haluatko puhua managementista, meillä on se jotain? Niin, sulla oli se kysymys siitä. Niin, voiko nykypäivänä pärjätä ilman managementtia? Oli kysymys. Tuossa siihen vielä jotain. Joo. Jos haluaa breikata isosti, niin ei todellakaan voi. Ei pysty tekemään kaikkea itse. Just tosta oli mun mielestä hemmetin hyvä Timo ja Ville tuolla Adessa, niin siis Tarune, niin kyllä se oikeasti vaatii sen tiimin. Siis sen, että sä pystyt itse keskittyyn 24-7 siihen musiikin tuottamiseen, niin kyllä sun tarvii olla kivenkova tiimi siinä. Et agensy ja managementti sitten taustalla, jotka puskee sua eteenpäin ja oikeasti niin tekee sen myynnin. Mä kun mun sanomisiin viitattiin, niin ihan noin kärjistetysti en sanoisi. Kyllä maailmalla on esimerkkejä tyypeistä, jotka on pystynyt viemään tosi pitkälle sen kuvionsa ihan omin voimin. Ne on yleensä ollut sellaisia tapauksia, jotka on ollut useamman 10 vuotta alalla, ja sitten niillä on itsellä jo valmiiksi ne kontaktit, eli käytännössä silloin niillä managereilla ei ole ollut varsinaisesti annettavaa sillä puolella. Sitten niillä on saattanut jotain assareita auttamassa sitä workloadia, tai sitten ne on vaan niinku työn arkomaaneja. Mutta kyllä niinku varmaan 99% tapauksista on sellaisia, kun niillä managerit on. Ja itse asiassa se Virtasen Ville saa sitä olla kertomassa tässä sen mielestäni aika kuvaava juttu, että miksi se manageri on myös tärkeä, niin siinä on semmoinen pieni uskottavuusongelma, jos sitä ei ole. Ja haluttaisiin kuvitella, että semmoista uskottavuusongelmaa ei ole, mutta se on. Jopa Villellä itsellään menee mailit kulma paremmin perille, kun se lähettää ne managementin osoitteet. Mä voin itse sen verran komppaan sua, että juttelin tuossa Myon ja Shane 5-4 kanssa. Ennen kuin neistä tuli vähän isompia staroja, niin Mario eli Myon lähetti itse sähköpostit, mutta allekirjoitus oli bla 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 management. Ja siellä oli oikeat puhelinnumerot, mitkä siirrettiin suoraan hänen puhelimeen, ja siis hän oli oman itsensä managementti. Mutta se sanoi ihan samaa, että maileihin ne ei vaan yksinkertaisesti, niin kuin saattaa olla, että ei vastata, jos ei kyseessä ole managementti. Kyllä, näin se valitettavasti on. Se liittyy sitten oikeastaan myös tuohon, mitä aiemmin puhuttiin, että miksi se koneisto olisi hyvä olla, koska muualla maailmassa se on jo sen verran tavallaan standardi, että jos sä oot niin kuin varteenotettava tekijä, niin sulla luultavasti on joku tyyppi, joka hoitaa niitä asioita. Jos sulla ei ole sitä, niin... Ehkä se on jotain vikaa. Näin ei tietenkään Suomessa siis ole. Teissä ei ole mitään vikaa. Ja eikä nyt välttämättä nyt mitään vikaa, mutta siis ylipäätään, jos mietitään nyt niin kuin suomalaista perusihmistä, niin eihän nyt mitään osata myydä. Varsinkaan itseään. Me ollaan niin vaatimattomia.
Niin, tässä päästään siis nimenomaan siihen, mitä puhuttiin jo aikaisemmin, että jos olisi niin kuin esimerkkitapaus siitä, niin että olisi joku tyyppi, joka olisi toiminut tänne niin kuin managementtina ja pystyisi tekemään sillä riittävästi rahaa tehdäkseen elantonsa, niin niitä olisi hetken päästä useampia niin, tässä. Nimenomaan. Kun ei ole vielä yhtään, niin se on vähän hankalaa, mutta toivotaan, että semmoinen esimerkkitapaus tulee tässä näin. 5 sekuntia. Viisi sekuntia. Hei, sen verran asiasta, että managementin yksi tärkeimpiä asioitahan on ohjata artistia myös legaalisti. Kyllä. Eli niin kuin esimerkiksi tämmöiset asiat, että miten sulla on, Tomi, tieto siitä, että kuinka sun back-katalogi voi? Anteeksi, mikä? Eli siis sun tähän mennessä julkaistujen kappaleiden oikeudet, niin siirtyykö ne siinä vaiheessa, kun susta tuli Armadan artisti, niin siirtyykö sun sitä ennen tekemien kappaleiden oikeudet esimerkiksi Armadalle? Ei siirry. No niin. Tämä on sellainen asia, mitä niin kuin kovin moni suomalainen artisti kautta, tuottaja kautta DJ ei esimerkiksi tiedä. Joo, eli siis mä voin sen verran, silloin kun me allekirjoiteltiin Armadan kanssa tämä sopimus, niin mä lähetin sen takas mun muistakseen 8 kertaa. Ja mä luetutin sitä todella monella. Mä en muista, näytinkö Jannelle tai Miikalle sitä, mutta Kauppisen Kimmon kanssa esimerkiksi käytiin sitä sopimusta moneen kertaan läpi ja se pelasti mut aikaa monelta ansalta. Kyllä sitä joutuu ottaa selvää asioista. Joo, just menisin sanoa, että vaikka se hinta saattaa kirpasta, niin kyllä lakimiehet voi olla joskus. No tässä mulla oli siinä mielessä onni, että tämä nyt kuulostaa ehkä hölmöltä, mutta ex-tyttöystävän mies oli, tai nykyinen mies, niin on juristi ja meillä on suhteellisen hyvät välit vähän mutkan kautta, niin Nyt päästiin asiaan. Ei oltu samoilla jatkoilla, ei huoleta. Otetaan vielä semmoset lyhyt kysymys, jonka mä toivon, että kaikki vastaa. Olisiko mahdollista luoda Suomeen pysyvää elektronisen musiikin koulutusta? Tomi, aloita. Ihan varmasti. Siis niin kuin Ei tule olemaan helppo työ, mutta siis niin kuin kyllä se kaikki on mahdollista. Eli et ole ainakaan sitä mieltä, että ne tyypit, jotka sitä oikeasti tulee tekemään, niin oppii sen myös itse, vaan ruvet taas ihan ruohonjuuritasolta nostamaan tätä toimintaa. Joo, siis niin. Oltiinko nyt kouluttamassa tuottajia ja muusikoita vai sit sitä koneistoa? Vai? Elektronisen musiikin siis tuottaja nimenomaan. Vähän niin kuin Point Blank-tyyliin on. Niin, en tiedä, saako sitä rahaa. Kai se kysymys just sitten liikkuu hirveästi siinä, että onko se niin kun, joku yksityinen taho vai opetusministeriön niin kun, ja hallituksen niin kun, tukema ikään kuin koulutuslinja. Mä siitähän se. Nyt voisi olla eri tilanne. En tiedä, minkä verran, mitä koulutusta löytyy ja että musiikin tuotantoon niin kuin perehtyneitä koulutuslinjoja on Suomessa. Ja varmaan kyllä se kompuran, kun oppii käyttää, niin kyllä siltä taittuu sitten EDM-mäkin sillä samalla kompressorilla. Mutta tuollaiset kurssit ja muut on minusta hirveän hyvää juttu. Siinä on mun lyhyt vastaus. Niin siis tässä on justiin nimenomaan se, että minkälaista koulutusta haetaan, että tämä on jo koulutusta, tämä on pysyvää tai säännöllistä koulutusta, josta järjestetään myös ensi vuonna, niin edelleen. Jos haetaan taas sitten sellaista kurssityyppistä toimintaa, niin muun muassa Basecamp Helsingissä on toiminut jo useamman vuoden, sieltä tulee jatkuvasti niin kuin kaikkea urbaanin musiikin, siis räppäreistä, siellä on niin kuin ihan siis lyriikoiden kirjoittamisesta omien biittien tekemiseen, sitten taas niin tuottajakoulutusta, elektronisesta musiikista, nimenomaan myös siihen hip-hoppiin, ja sitten ihan DJ-koulutusta. Todella laadukasta, mitä järjestää, onko se nyt sitten nuorisokeskushappi vai mikä se on, mutta niin siellä on tosi paljon nuoria. Jos puhutaan koulutuksesta, mikä on käytännössä niin kuin suurin osa koulutuksesta Suomessa on ilmaista, mikä on ikään kuin tämmöinen koulu, niin sitten törmätään taas sitten niin moneen lakiteknisiin asioihin ja nimenomaan siihen, että mitä siitä löydetään tai miten sinne löydetään riittävästi jengiä opettamaan niin, että se pyörisi ympäri vuoden ja niin edelleen. Siihen mun vastaus on ehdottomasti ei. En usko, että tulee mitään
tällaista pysyvää DJ-koulua, johon voi hakea, kuin haettaisiin johonkin niin kuin opistotasoiseen tai johonkin muuhun tämän tyyppiseen juttuun. Ja sitten taas vielä, jos pyörittää tällaista niin kuin koulutusta, niin kuin DJ-kursseja tai jotain, josta niin kuin pyydetään rahaa, niin siinä vaiheessa myös seinä nousee vastaan siinä, niin sinne en usko, että Suomessa löytyy nuorella jengillä halua maksaa esimerkiksi useampaa 100 euroa kurssista, vaikka se kestäisi puoli vuotta, jos siitä nimenomaan joutuu maksamaan. Et mun mielestä Basecamp, ja vaikka tämä on hirvittävän hienoja esimerkkejä siitä, niin että siinä laitetaan niin kuin osaamista yhteen ja kaikkea muuta yhteen, mutta se on sitten taas osallistujille ilmasta. No ihan semmoisena kysyn, että eikö tuota voisi esimerkiksi kansalaisopistolla käyttää hyväkseen? Tilat löytyy, oikeastaan kaikki rahansiirtokin löytyy sieltä kautta, eikä tarvii välttämättä 3 vuotta pyörittää. Toi on hyvä kysymys. Mä en itse tunne kansalaisopiston niin kuin lakipyörityksiä. Ehkä joku täällä mua fiksumpi tietää. Otetaan vielä nopea kierros. Sama kysymys kuin aluksi, mutta vastaatte vain yhdellä sanolla. Onko se kysymys? Joo, sen verran tuohon, että miksi me ajatellaan sitten niin, että laulun opettajat tai pianosaito opettajat ottaa rahaa siitä, kun ne opettaa. Miksi DJ ei voi ottaa rahaa, jos se opettaa? Erittäin hyvä kyssäri. Tämä on ehkä hyvä jättää nyt ilmoille. Tämä oli hyvä tyhjentävä. Meillä ei mitään lisättävää. Nyt otetaan 10-sekunnin kierros. Ensimmäinen kysymys uusiksi. Miltä tulevaisuus näyttää? Vastatkaa yhdellä sanalla. Tomi, aloita. Hyvältä. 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 Ylöspäin. Kiitos.